Mä tulin puhua muutaman sanan perusasioista, perusarvoista, perusarvojärjestyksestä. Ensimmäiset asiat ensiksi. Ostetaan suomalaista, mut syyä eka. Oma maa antimi, mut leivotaan eka. Ruissari vaikka, mut syyä eka. Syyä eka, syyä eka. Tuetaan Suomi duuni, mut pakataan eka. Niin ne pyörät pyörii, ku kuskataan eka. Kaikki kiinni leiväs ja syyä eka. Syyä eka, syyä eka.